samaan aikaan vaatii vielä leikkauksia. Ja seuraavaksi ihmeellistä. Ministeri Andersson. Arvoisa puhemies, edustaja Juvonen, mä en pysty opetusministerinä vaikuttamaan siihen, kuka nuori hakeutuu millekin alalle opiskelemaan, mutta ajattelen, että hallituksen vastuu on huolehtia siitä, että ne nuoret, jotka hakeutuu opiskelemaan hoitoalaa, saisi mahdollisimman hyvät eväät sen koulutuksen aikana työelämään siirtymiseksi. Ja siksi ne panostukset, mitä hallitus jo on tehnyt ammatillisen koulutuksen laadun vahvistamiseksi, lähiopetuksen määrän lisäämiseksi, ovat äärimmäisen tärkeitä. Tämä linja myöskin jatkuu ensi vuonna, kun tähän talousarvioesitykseen sisältyy 50 miljoonan pysyvä korotus ammatillisen koulutuksen perusrahoitukseen, tarkoitettu nimenomaan koulutuksen laadun, opetuksen, ohjauksen vahvistamiseksi. Tämän lisäksi hallitus on ohjannut 133 miljoonaa lähihoitajakoulutuksen määrien lisäämiseksi. Sillä saa yhteensä 5000 uutta lähihoitajaa, ja tätä kautta myöskin pyritty siihen, että me koulutusjärjestelmän puolella huolehtimme siitä, että saisimme uusia ammattilaisia myöskin koulutettua alalle, kun me tiedetään, miten huutava tarve työvoimalle on. Edustaja Vehviläinen.